Tervetuloa katsomaan lääketieteen tekniikan esittelyvideota. Minä olen Iida Vahtola ja minun kanssani täällä tänään on professori Tapio Seppänen ja alan opiskelija Mika Alila. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Tänään puheenaiheena on lääketieteen tekniikka. Kertoisitko Tapio, että mitä lääketieteen tekniikka itse asiassa on? Kyllä, mielelläni. Lääketieteen tekniikka on sellainen monitieteinen ala, jossa yhdistetään teknologiaa ja sitten lääketiedettä, luonnontieteitä ihmisen terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Lääketieteen tekniikka sinänsä käsitteenä on pitkä ja perinteinen. Teollisuus tänä päivänä käyttää myös termiä terveysteknologia. Jos lukee lehtiä ja katsoo televisiota, niin terveysteknologia-termi vilahtelee siellä aika usein. Siinä on kysymys lääketieteen tekniikasta, eli ihmisen terveydentilan mittaamisesta eri tavoin esimerkiksi. Joo. No Mika, miten sinä päädyit opiskelemaan tätä alaa? Oliko sulla joku tietty ammatti mielessä? No, mulla itse asiassa oli tämmöinen, että mä olin pienen pätkän tuolla sairaalalla töissä päivystysröntgenissä, niin sitten siellä mulla tavallaan heräsi sitten tämä mielenkiinto tätä alaa kohtaan. Joo. No, tässä näkyy opintojen rakenne. Kertoisitko Tapio, että mistä nämä opinnot koostuvat? Opinnot kestävät nimellisesti 5 vuotta. Siinä on 3 vuotta kandivaihetta ensin ja sitten on 2 vuotta diplomi-insinöörivaihetta, taikka kutsutaan myös maisterivaiheeksi. 3 ensimmäisen vuoden aikana saavutetaan tekniikan kandidaatin tutkinto lukemalla 180 opintopistettä ja siellä mennään anatomian ja fysiologian perusteisiin ja luonnontieteisiin, matematiikkaa, fysiikkaa jonkun verran, jota alalla tarvitaan. Sitten siellä johdatellaan useisiin eri osa-alueisiin lääketieteen tekniikassa. Siellä on paljon tämmöisiä johdatus siihen ja tähän lääketieteen tekniikassa. Ja niiden kautta opiskelija saa tämmöisen kokonaisvaltaisen näkemyksen tästä alasta. Ja 2 opintovuoden jälkeen 3:atta varten tehdäänkin sitten opintosuuntavalinta. Ja nämä johdatuskurssit vähän antavat pohjaa siihen ymmärtää, että mitä näissä 3 opintosuunnassa sitten itse asiassa opiskellaan. Ja nehän tähtää sitten vähän erilaisiin ammattikuviin myös. Ja tuolla DI-vaiheessa nämä 3 opintosuuntaa jatkavat ja syventävät opintoja. Se on tämmöinen on tämä rakenne tässä ja sitten sen DI-vaiheen jälkeen valmistutaankin diplomi-insinööriksi ja siellä on tehty jo diplomityöt ja kaikki ja ollaan valmiita sitten työelämään siirtymiseen. Näitä suuntautumisvaihtoehtoja meillä on 3 tässä tutkinto-ohjelmassa ja ensimmäinen niistä on lääketieteellinen data-analyysi. Ja se liittyy siihen, että nykyisin tämmöiset terveydentilan mittaamiseen liittyvät laitteet tuottavat valtavasti digitaalista informaatiota ja dataa sitä ihmisen terveyden tilasta. Vaikka jotkut röntgenlaitteet, mistä oli puheita, tai vaikka sykemittarit ja näin poispäin, ne tuottaa valtavasti dataa ja sitä pitää pystyä sitten analysoimaan. Siitä johdetaan sitten erilaisia terveydentilaan liittyviä suureita, joista voidaan päätellä, mikä on terveydentila tai sairauden tila tai mikä on ennuste ja näin poispäin. Kuinka hyvässä fyysisessä kunnossa olet, jos on joku urheilusovellus. Niin kaikki se data-analyysi, niin siihen pyritään keskittymään tuossa 1. suuntautumisvaihtoehdossa. Sitten 2. on biolääketieteellisestä materiaalista kuvantamiseen. Se menee tänne ihmisten kudosten maailmaan ja kuinka sitä mallinnetaan, kuinka todetaan ehkä keinotekoisia korvikemateriaaleja ihmisen luille, rustoille, ehkä pehmytkudoksille ja niin poispäin. Ja siihen liittyy myös tuo kuvantaminen, kuinka kuvannetaan röntgenlaitteilla, magneettilaitteilla ja näin poispäin ihmisen anatomisia rakenteita, fysiologiaa, ihmisen kehon toimintaa. Ja sitten 3. on tuo terveysteknologista esineiden internet. Se on tämmöinen niin järjestelmäteknologioihin liittyvä opintosuunta. Siellä opiskellaan sitä, että minkälaista teknologioista ylipäätään tämmöiset isot järjestelmät rakennetaan. Että siellä on älyantureita, elektroniikkaa, ohjelmistoja, ehkä langatonta tietoliikennettä, jopa pilvipalvelimia, jossa sitten tietoa tallennetaan ja analysoidaan ja josta tuodaan erilaisia raportteja ja palveluita. Niin tämä 3. tähtää tämmöisen niin kokonaisvaltaiseen näkemykseen ja osaamiseen, kuinka tämmöisiä järjestelmiä käytännössä voidaan suunnitella.
Joo. No Mika, missä vaiheessa sinä olet opintojasi? No, mulla alkaa nyt ensimmäinen vuosi maisterivaiheessa. Joo, no odotatko jotakin kurssia aivan erityisesti sitten näiltä opinnoiltasi? On siellä muutamia just näihin esimerkiksi tekoälyyn liittyviä kursseja ja sitten just näihin kuvantamisiin liittyviä, mitä ollaan nyt tässä puhuttu. Ja sitten itseä vielä kiinnostaa kaikki tämmöiset hermostoihin liittyvät asiat, niin niitäkin pääsee sitten opiskelemaan. Okei. No, opintojen jälkeen sitten tietysti odottaa se työelämä. Minkälaisiin työtehtäviin täältä lääketieteen tekniikalta voi oikein valmistua? No, tämä tutkinto on diplomi-insinöörin tutkinto, eli kaikista tulee diplomi-insinöörejä. Ja diplomi-insinöörihän osaa suunnitella, toteuttaa, testata, optimoida tämmöisiä teknologisia järjestelmiä ja niiden osia. Ja tämmöisiin tehtäviin ne sitten suuntautuvat nimenomaan terveysteknologia teollisuudessa. Suurin osa menee alan yrityksiin töihin, erilaisiin tuotekehitys- ja suunnittelutehtäviin siellä. Ehkä tutkimustehtäviinkin joissakin isommissa firmoissa. Se on niin tyypillisin ammattikuva. Erilaisiin älyantureiden suunnittelun ohjelmistoa, elektroniikkaa, tietoliikennettä sisältäviin terveysteknologisiin tuotteisiin suunnittelijoiksi ja toteuttajiksi. Ja sitten osa suuntautuu tutkijamaailmaan. Voi olla opettajauraa tai tutkijan uraa, vaikka väitöskirjamielessä voi siirtyä akateemisellekin uralle. Sekin on mahdollista sitten. Ja jonkun verran menee aina sinnekin vuosittain näitä. Suurin osa menee teollisuuteen niin suunnitteluinsinööreiksi. Okei. No Mika, minkälaiset työtehtävät sinua kiinnostaisi sitten tällä hetkellä? Joo, mua kiinnostaisi just nuo niin kuin tutkijahommat. Erityisesti mua kiinnostaisi tutkia, miten niin kuin aivoja voitaisiin mahdollisimman niin kuin hyvin kuvaantaa sitten. Joo, mielenkiintoista. Kiitos Tapio ja Mika sekä katsojat siellä ruudun toisella puolella. Lisätietoja lääketieteen tekniikan opinnoista ja sinne hakemisesta löydät meidän oulu.fi nettisivuiltamme. Kiitos ja näkemiin.